kulttuurisella appropriaatiolla yleensä tarkoitetaan semmoista ajatusta, että jonkin kulttuurin tunnuspiirteitä lainataan toisiin yhteyksiin pyytämättä siihen lupaa tältä alkuperäiseltä kulttuurilta. Ja tämä kulttuuri yleensä vähän jopa paheksuu sitä, että he eivät pidä siitä, että miten tätä systeemiä käytetään tässä yhteydessä. Erikoista on, että ne ihmiset, jotka kaikista voimakkaimmin pitävät kulttuurista appropriaatiota typeränä konseptina, ovat heitä, joiden mielestä uskonnottomien pitäisi muistaa kristilliset juuret ja joista kristillisiä ajatuksia ei saisi esittää ateismin yhteydessä toisin argumenttiperustoin perusteltuna, koska täytyy jotenkin olla kunniavelassa ja on jotenkin väärin vain lainata näitä kristillisiä konsepteja tässä yhteydessä.